Parallaan taas kaikki, se on TCP Tällä ja tervetuloa vegas golden Ice franchise moden pariin ja jakso numero kaksi tänään ja ensimmäinen tilanne, mistä lähdetään liikenteeseen ennen kuin mennään tuonne harjoituskaudelle on se, että meillä oli liitolla sopimustilanteessa Nick Heikki, kenellä tuota ei ole sopimusta ja jos mä No me löydetään se, kun mennään puolustajiin. Organisaatio. Ja heiki jolla ei ole sopimusta. Me halutaan se pitää meillä. Mm, se haluaa kaksi miljoonaa. Ja meillä, meillä ei ole kahta miljoonaa. Meillä ei ole kahta miljoonaa tarjota. Toki se on RFA-sopimuksella miten, miten tämä joukkue on saanut itsensä tämmöiseen, paikkaan, että sillä ei ole varaa tarjota yhdelle sen lupaavimmista puolustajista niin sopimusta. Mikä meillä on maalivahtitilanne? Meillä on aika monta maalivahtia. Oh, hill. Me lähdetään ehkä etsimään joku trade hillille, millä, millä, me saadaan se kaksi milliä pois, koska joo, me, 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 ei tarvita, koska meillä on pääkokoonpanossa meillä on jo kolme kaveria, niin me ei, me ei ihan oikeasti tarvita Adam Hilliä. Lähetä etsimään trade sille tähän heti alkuun. etsitään kauppa tuolle Adam Hillille. Mitä tätä? Yksi ainot. Winnipeki tarjoaa seiskakierroksen varausta. Oh man. Aika, aika heillä lähtevät liikenteeseen. Mä en tiedä, onko se siitä vaan, että se on heti tässä kauden alussa. tehäns niin, jätetään vielä muhimaan toi juttu. Mennään, mennään pre-season. Katsotaan, mitä täällä on pre-seasonilla. Meillä on pre-seasonilla on Anaheim, Kälkäri, San Jose, Seattle, Edmonton, Kings ja Vancouver. Simuloidaan noin ottelut. Ja katsotaan, mitä tapahtuu täältä rupeaa tulemaan, tulemaan tradeja. Tiini ja Thomson. kahdesta kolmoskierroksesta. Ehkä mä en noita, lähe, noita kavereita lähde. Patera Hmm. Tuolla me saataisiin jo ehkä sen verran rahaa, että me... me se on varmaan siellä pelaajissa on laitettu. Ehkä, mä en nyt näihin diileihin lähde. Katsotaan miten käy. Uh... simulointi tohon ennen ta vancouver matsi Katsotaan vähän miten menee. Rankkarivoitto. Kälkärille hävitään. Hävitään Joselle. Voitetaan Seattle aika selkeästi. Voitetaan 5-0 Edmonton. Voitetaan 3-0 Kings. Eli me ollaan aika hyvä, hyvin pelattu toi, toi alkukaus. Katsotaan vähän nyt niitä meidän... Mm, oliko meillä joukkuehallinnassa täällä vaihtomarkkinoissa Ketä täällä on niin heikin pois Thompsonia me ei. Mm. Lisätään tänne. Meidän maalivahdeista. Ädä. No. Ei pateraavaa. vaan. Meidän pitäisi ädä hilli hilli lisätä tänne. Tuolla tuolla me ehkä päästään eteenpäin. Ja kokeillaan, etsitäänpä nyt kauppaa sille hillille. Löytyykö yhtään enempää kuin se Winnipegin? Ehdota vaihtoa. Ei. Me... Hmm etsi kauppa. Ja miksi ei voida muuten etsiä kauppaa? Noin. Kauppoja ei löytynyt. Oh no. Ei me katsottiin Thompsonista sitä paitsi. Katsotaan Adam Hill. Edelleen on vaan toi. Emme, emme kierrosta oteta tosta. Se on kumminkin 80 overalli kaveri. Äh, ehdotetaan vaihtoa. Lähetään, lähetään katsomaan. Minä etsin jonkun tähän, mitä me ehkä voitais saada. Ja palataan sitten asiaan. Okei, ensimmäinen idea. Me halutaan ehkä joku suomalainen joukkueeseen. Kokeillaan Coloradolta. Sampo Ranta olisi siellä. Top 9 hyökkää Kaksi vuotta jäljellä sopimusta. Vasenlaituri. Katsotaan, mitä nämä sanoo. Hylätty. Mm. Okei. Ra Sampo ei ole vaihdettava vaihdettavien listalla lähdetään jatkamaan eteenpäin. Kokeillaan! Kun oli siitä hillistä kiinnostunut, siellä on Saku Mäenalanen. ei mikään järkyttävän kovaa kaveri, mutta Preseasonilla Mäenalanen on pelannut ihan hyvin, kaksi maalia, yksi syöttö kuuteen peliin, ja aikaa tehnyt, neloskentä varmaan tuommoinen työmyyrän kaveri, voisi olla meille, kokeillaan saadaan suomalainen joukkueeseen, saadaan Adam Hilli pois ja vähän palkkoja alaspäin. Mitä tapahtuu, vaihto on hyväksytty. Aivan loistavaa. Siirrytään sitten kokoompana muutoksiin. Se mäen alainen, pitäisikö se nostaa jopa ylös, pistetään ne nelouskenttään se. Ja katsotaan, onko meillä täällä joku toinen, kenestä me voitaisiin nyt olla luopumassa. Semmoinen iso rahan kaveri, joka ei oikeasti varmaan ole niin kuin meille meille olisi mikään, no, Iljam Karrieri olisi ehkä semmoinen 78, mikäs se oli, se oli 78, eikö se ole Mäealanenkin? Mäealanenkin on 75, niin joo. Katsotaan, löytyykö, löytyykö täältä, hmm, Meiltä? No Phil Kessel tietenkin, mutta Filii on nyt kolesar uh, nuoria kavereita. Ei, ei, sillä lailla. No Alex Martinezilla on ihan järkkysopimus. Näillä alkaa tällä olla jo vaihtoarvoa. Katsotaan nyt sorvattua sopimus sille Heikille, koska se on se mitä me halutaan. Mm. Ja jos meillä löytyy siihen rahaa. Meillä No ei meillä kyllä riitä. Ei meillä kyllä riitä. Se ei halua sitä kahden sopparia. Vähän enemmän rahaa, mutta se ei silti. Hmm. Hmm. Okei. Okay. Uh, annetaan sen Heikin olla siellä. Mä luulen, että me saadaan siitä rfa sille sorvattua. Otapa NHL. Uh, me halutaan. Oliko meillä... tuolta. Mäen otetaan Kolesarin tilalle neloskenttään. Tuohon viimeiseen... viimeiseen tota... Preseason matsin pystyykö se siellä tekemään jotakin. Ja simuloidaan mulla on. voitetaan neljä kolme. No mitä siellä ta... Oho, ei, ei, pitänyt mennä. Tota, me täältä jotain tilastoja? Ei. Ei nähdä. Okei. Okay. Uh, annetaan mä kumminkin... Kumminkin tuota... Harjoituskausi, joo, se on ihan hyvä. Annetaan mäin peliaikaa. Lähetään, lähetään simuloimaan Tähän hmm. Mitähän me halutaan tehdä? Halutaanko me simuloida nyt tai eka, kauden eka matsi? aho eli AHL Halutaan simuloida toi ottelu. Ja sieltä lähtee, me tota... Rottuu vähän overaaleja tästä. Ei. Mennään. Eka 11 1-1. Arvitson vie vie tota, Kingsit johtoon, mutta karsoni toisessa erässä, erässä tulee, tulee tuota... tuo meidät tasoihin. Tän on taas mä en muista yhtä, että mitenkä... Mennään tuo tuolta kahdeksankertaiselle. Katsotaan mitä toisessa erässä tapahtuu. Tapahtuuko mitään? Sieltä Arvitson tekee toisen maalisa ja vie johtoon. Ja Kaljevi ja Lisotte, oi ai, ai, ai Kingsit murskaa, Kingsit murskaa, joko Leineri tulee vaihtoon. Meillä on yhdeksän laukausta. Meillä on kymmenen laukausta kahden erän jälkeen. Onpa, onpa, kyllä aika murska ja kempe viite yhteen Kingselle. 31-10 laukaukset. Me, me jää ihan tämä koti, kotitaika ei saada alkuun hirmu hyvin me ja Kingsit pääsee ylivoimalle Kopitar yhteen. Pekasilla on tekemistä. Selkeesti. No, meidän ehkä ei tarvit tähän käyttää. 6 kuokkaan. 6 kuokkaan. Kuka otti, kuka otti eniten miinuksia? Miten joku voi olla plussalla? Mutta kuka otti? Peter Angelo, Stone, Marsisal, Aichel, eli ykköskenttä miinus kolme, Theodor miinus kaksi, Määläinenkin miinus yksi, uh, kuusi minuuttia vaan peliaikaa Sakulle. E Ei hirveän hyvin. Tuo ensimmäinen ottelu meiltä sujuu. Me ehkä jo pitäisi tehdä jotakin muutoksia noihin kokoonpanoihin. Otetaan Semi-simulaatio, Mennään seuraava ottelu. Miten käy? Ahaa, Phil Kesselin loukkaantuna kakkoskentästä. Ja tässä meillä on oikeita laita hyökkää täällä. Saar Vasemmalta puolelta ketään. ketään. ei. Eli se on Kolesaara sitten, joka, joka nyt pääsee. Pääsee tuonne Okei. Okay. Miksi, miksi meillä on. Minä sanoin, että kaikissa. Korva kaikissa. Niin miksi se ei korvanut kaikissa? Tähän näin. Pistetään mäen alainen tuon. Mä en ole miinus kolme. Uh, ehkä me ei noihin niin. Rankkarin voitto. NHL ehkä huonommasta joukkueesta, rankkarin voitto. Se kertoo aika karua kieltä siitä, että missä kohtaa meidän joukkue on. Mm, on tällä hetkellä. Seattle vieressä voitetaan 5-2. Aivan. Mä en niitä rangaistu tai jää, loukkaantumista slideriä muuttanut. Mä en loukkaantumislaidaria muokannut ollenkaan. Mikä voi olla, että johtaa tähän, että nyt tulee loukkaantumisia aika paljon. Kuka loukkaantui Puolustuksesta. Onko meillä puolustajia? Ei. Yritänpä kokoonpanon muutoksiin. Ok. Puolustajat. Organisaatio. Miro Maanovi. Ainut käytettävissä oleva. Tähän näin muokataan NHL-kenttöjä. Miro Maanovi sapi NHL tuli kasteen tässä kuussa. Mm. Oikea puolustaja on. Korva kaikissa kentissä. Joo, ei, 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 oikein tota, lähe, lähe tällä hetkellä muokkakenttiä. Miksi, miksi, mitä voi ottaa kompanoon? Pystyykö? Kilkeessä pystyy ottamaan. On vähän loukkaantunut vielä, mutta miten täällä puolustajat. Vasen pakki. Ei. No? Cinder, uh, parhaat ketut. Ja Ben Hutton on pelikunnassa. Ja tää on kiva, kun tää tekee tätä samaa nyt, kuin mitä se teki edellisissä versioissa tehnyt. Niin, että se heittää tuonne väärään kuukauteen ton jutun. Ja miksi tää ei muuten nyt tee sitä, että se ottaa, ottaisi nuo puolustujat tonne? Varovaa kaikissa kenissä. No niin. trade. Meidän kolmonen ja vitonen ja pateera Floridan kolmosta ja vitosesta. No ei, ei, ei ihan. Oh, pahoittelut, että nyt menee taas tähän, että me joudutaan joudutaan näitä koko ajan kenttiä muokkaamaan, kun tulee loukkaantumisia. Mutta se johtuu siitä vaan, että minä en sitä slideria ole Olen sieltä muistanut laittaa. Olikohan nyt vasen laita? Oikein laita. Keskushyökkäjän paikallahan se Nolan Patrikkin plan. Näin ja Nick Heikit, Halutaanko me luopua Kahde, kahta varausvuoroa vastaan Nick Heikistä? Ne olisi seuraavaan, ei seuraavaan, vaan sitä seuraavaan draftiin vastaan, Ehkä me ei haluta. Me halutaan ehkä se pitää... Hmm, halutaan ehkä se pitää meidän joukkuessaan. No niin. Katsotaanpas nyt, miten tämä meidän kuukausi meni, kun meistä nähty. 5 ja 5. Jälkärille 6-3. Voitetaan Winnipeg 4-0. Hävitään Coloradolle 8-4. Hävitään Torontolle 5-3. Hävitään San Joselle 5-3. Voitetaan Anahe 5-3. Ja voitetaan Jetsit 2-1. Ei hirveän hyvä ensimmäinen kuukausi meiltä. Mennään katsoa vähän tilastoja. Mark Stone, paras pistemies, 9 syöttöä, miinus 1. Jack Eichel, 4 plus 4, miinus 5. William Carso on ollut ehkä alkukauden parasta ensimmäisen kuukauden paras pelaaja, 10 pelin, 8 tehopinnaa, plus 5. Alex Pieter Angelo, miinus 6, kahdeksalla syötöllä. Jason Marsisalt, 4 plus 3, ja miinus 4. Phil Kessel, 5 plus 1. Phil Kessel, 7 pelin, 5 maalia. Manha Kesseli jaksaa vielä sieltä miinus kolme kumminkin, Sandler-Stevenson kuusi pinnaa, miinus kolme, Nolan-Patrick on viidestä pinnasta ja miinus yhdessä. Missäs on meidän Suomi-vahvistus? Saku Mäenalainen, kymmenen peliä, yksi syöttö, miinus kolme. Saku ei ihan oo ehkä, ehkä parhaimmillaan päässyt vielä joukkueeseen, joukkueeseen mukaan. Miten meidän maalivahti-pelaaminen? Robin Lenner on pelannut kaikki pelit. 1-0 peli 8-8-4. ei pysty pitämään meitä jo pelissä mukana. Me ollaan tällä hetkellä oman divisioonan viidentenä villikorttipaikalla tällä hetkellä. Mutta jos me jatketaan näin, niin me ei tulla kyllä playoffeihin menemään. Ja ehkä se ekalla kaudella ei olekaan niin paha juttu, vaikka ei mentäiskään. Mutta jälleen kerran painakaa peukkua, tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja antakaa ideoita, mitä meidän pitäisi joukkueelle tällä hetkellä tehdä, missä te tekisitte eri tavalla kuin minä, niin nähdään ensi jaksossa. TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjes!